niin viime kaudella oli Ajonossa ja muutama mestisottelu tuli, niin miltä tämä on niin susta tuntunut hypätä tuonne mestiskehään? No onhan siinä tietysti pieni ero, että nyt on eka kertaa miesten sarjassa, että kyllä siellä on niin enemmän kamppailua ja tämmöistä vähän fiksumpaa peliä ehkä kuin juniorissa. No miten sut on niin otettu tässä joukkueessa niin vastaan? Tosi hyvin, että tosi helppo olla tullut tähän joukkueeseen, että tässä on mukava olla. Isäsi on entinen huippukiekkoilija, niin varmasti hyviä vinkkejä on tullut sieltäkin, mutta onko mitään sellaista niin kuin kultaista niin kuin sääntöä tullut että isältä, että miten jääkiekossa pitää pelata ja pärjätä? Ei mitään, sitä voi elää urheilijan elämää ja pienet asiat tekee kaikki kun haluaa, siinä se iso varmaan. Sä oot varmasti monelle junnupelaajalle semmoinen idoli, niin oliko sulla millaisia idoleita? Olet kuitenkin vähän maailmaa kiertänyt ja nähnyt NHL:ssäkin huippupelaajia, niin onko sellaista yksittäistä niin kuin esikuvaa? No eipä nyt, että näitä Saku Koivua ja Teemu Selännettä nyt on ainakin tullut katsottu silloin nuorempana varsinkin, nyt hän ei pelaa enää, mutta silloin ne oli kyllä suuri esikuvia. No millaisia tavoitteita sulla on niin kuin jääkiekkoilijana? Kuitenkin pelivuosia on vielä jäljellä, niin missä sun tähtäin on? En tiedä, vuosi kerrallaan kun menee eteenpäin ja sitten selviää, mihin päädytään. Olisimman hyvin paljon pelaa ja tekee hommia. Kiitos Jesse haastattelusta ja tsemppiä uralle. Kiitos.